get mad now. Yes! Back to backside all the way up. Niille sanoin, että se on tämä Suomen avustuspallo. Vaikka on jo meistä mennä eteen nimipalo. Rockman levy. Kannattaa ostaa kova. Ja kerran nyt äkki ylös Ritsiä. Mennä tuon Five on Ritsin päälle. Ai ei lähde. Siitä olisi voinut saada pisteet. Ja paljon. Nyt lähtiä seksiä kohdalla. Kyllä Prince tiedetään. Oi, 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 oi. Toistava päätös, Prince on toimittu toisille toimille. Kiitos. Ja nyt seuraavaksi tietenkin Mika ja Rautio.